Tervehdin lämpimästi kaikkia teitä oppilaita, opettajia ja juhlaväkeä, jotka olette päättämässä koulun syyslukukautta. Minun nimi on Jari Olkkonen, olen Kuopion hiippakunnan piispa. Piispa tarkoittaa apostolien työn jatkajaa, jonka tehtävä on tukea, valvoa seurakuntia ja rohkaista ihmisiä elämään uskossa, toivossa ja rakkaudessa. Usein minulla on myöskin ilo tavata seurakuntien yhteistyökumppaneita ja teistäkin monet olen tavannut. Ja haluan tervehtiä tänään kaikkia teitä oppilaita, opettajia, ohjaajia ja muuta juhlaväkeä. Tuo viime kevät ja varmaan tämä syksykin on muuttanut monen koulunkäyntiä. Monet mukavat tapahtumat on saattanut jäädä välistä. Koulua ei ole aina voinut käydä tuttuun tapaan paikan päällä, vaan joskus opiskelu on voinut pitää myöskin siirtää kotiin. Ja tilanne on varmaan vaikuttanut myöskin monilla harrastuksiin tai ylipäätänsä kavereiden kanssa olemiseen. Ei ole aina voinut olla yhdessä samalla tavalla, niin kuin vielä vuosi sitten syksyllä. Ja kyllä, varmasti moni on kaivannut omaa koulua, omaa paikkaa luokassa, omaa opettajaa, opettajat, työkavereita ja tietysti myöskin oppilaat, kavereita. Toivon, että näistä erikoisista olosuhteista huolimatta te voitte hyvin ja että muistaisitte kantaa ja kannatella toinen toistanne. Toivon, että voisitte hyvällä mielellä olla päättämässä syyslukukautta. Tiedän, että olette kovasti tehneet töitä syksyn aikana ja olette varmasti ansainneet pian koittavan joululoman. Sen aikana saatte toivottavasti levätä ja myös ulkoilla liikkua, nauttia talvista. Vaikka jouluakin pitää tänä vuonna viettää vähän tutuista tavoista poiket, niin haluan silti muistuttaa, että joulua ei kukaan voi ikinä perua. Miten tahansa me ihmiset vietämme joulua, niin sen sanomaa ei voi perua. Joulun perimmäinen syy on Jeesuksen syntymä. Jouluyönä hän syntyy vaatimattomiin oloihin. Ei palatsiin, vaan eläinten talliin. Ei silkkilakanoille, vaan heinien päälle. Hän syntyi maailmaan antaakseen meille ilon ja rauhan, toivon ja sovinnon. Siis myös toivon. Toivohan on semmoinen asenne tulevaisuuteen, joka odottaa tulevaisuudelta jotakin hyvää. Ja tätä te lapset ja nuoret voitte olla opettamassa meille vanhemmille. Kaikki kääntyy hyväksi. Kaikenlaiset asiat kääntyvät hyväksi, koska kaikki on korkeimman kädessä. Minun tekisi vielä lausua tähän loppuun teille mieli lähettämisen sanat, jotka pappi usein lausuu kirkossa, kun hän lähettää ihmiset kirkosta kotiin. Lähtekää rauhassa, olkaa rohkeat, pitäkää hyvästä kiinni, älkää vastatko pahaan pahalla. Rohkaiskaa arkoja. Tukekaa heikkoja, auttakaa sorrettuja, kunnioittakaa kaikkia ihmisiä. Rakastakaa ja palvelkaa Herraa Pyhän Hengen voimassa iloiten. Hyvää, rauhallista ja iloista joulua teille kaikille.